joskus pari vuotta sitten ollut iltatyttönä. Ja tää juontobiisi piti olla pienissä häissä, te ette varmaan kuullut sitä, kun tulee kiire tuolla lavalle, mutta Johannalla ja Antalla oli pienet häät. Eikö niin? Kyllä. Miten paljon te odotatte, että Johanna on tulossa tänne? Ei, vähän enemmän. Meillä on Johannan kanssa tänään 2 setin show ja on strippausta. Ensimmäinen setti on vähän enemmän laulua. On Johannan taustatanssia, joten välittäkää nämä Johannasta älkää uustaan veritävää biisitahtiin. Meillä on tullut toinen setti, joka on todellakin rohkea. Aivot riisutaan melkein alas, kun sanotaan näin. Laittamaan vuorotelukseen, kyllä. Tuossa yksi näätäinen se on pihalle, joka heitti juomat Johannaa päin, mitä ei todellakaan hyväksytä. Sellaiset lentää pihalle täältä. Toivotaan, että kaikki olisi todella mukavia meitä kohtaan. Mä olen kiitollinen, että mä olen olla Johannan tanssiryhmästä. En häpeä sitä. Tiedän Johannan ja Julia tunnen. Aivan ihania ihmisiä. Media antaa vaikuttaa, mitä antaa vaikuttaa. Mulla on päällä Pekko, minkä Johanna on tilannut Pariisista. Ei oo sen kumminkaan isompia tissejä kuin Johannalla. Se on arme. Mutta missä se meidän tähti viipyy? Sieltä tulee. Antakaa tietää Johannalle. Luuratkaa! Tillikka! Toivotetaan tervetulleeksi Johanna Tukiainen! Ei, lisää ääntä! Mun ihana rakas, tervetuloa! Kiitos Johanna, toinen Scott. Mä olen sitä mieltä, että blondi nainen ja tummatukkainen nainen sopii aika hyvin yhteen. Siinä on molemmat hyvin seksuaalisia ja Katjalla, mä olen itseäni kehumainen. Tää kulttuurissa mä tällä saa kehu itseään, mut mä kehun nyt Katjaan ja Katjalla on erittäin kauniit kasvot ja aika hyvät muodot muutenkin. Tää Mekko, joka Katjalla tällä hetkellä on, niin se on Pariisin showroomissa tilattu ja muun muassa Victoria Silsted Ruotsista on käyttänyt näitä asuja. Kiinnostaa varmaan kuitenkin nämä asut. Se olisi, että ei kiinnostaa kuitenkin. Joo, mä olisin Katjan kanssa tuossa kiiholailin Facebookissa pari päivää sitten ja me päätettiin Katjan kanssa, että nyt loppui tää miesten ja kusettaminen ja Arto Länsmanin vittuilut ja sillä tavalla niinku ylipäätään sosiaalipaatit, niin mä päätettiin Katjan kanssa, että eiköhän se tää rullaa niinku menos. Se on Seiskassa, se on Metropolissa, se on ympäri netti. Käy uutinen julkaistu joka paikassa. Sormuksia tosi meillä ei vielä ole, koska mä en nyt ole ihan varma, että kumpi niinku. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Okei, mut hyvä Tillikka Vantaa. Mä oon ollut täällä 3 kertaa aikaisemmin esiintymässä. Ensimmäisen kerran mä olin täällä vuonna 2003 ja silloin
liityin Dance-ryhmään ja olemme täällä tanssiryhmän kanssa. Seuraavan kerran olin täällä Julia ja Jasminan, mun kahden ponnen kauniin siskon kanssa yhdessä esiintymässä. Tämä on historiallinen paikka muutenkin. Että sellaista. Ja kun sieltä kuuluu niitä haukkumisia, niin Katja sanoo asian pari sanaa. Täällä on tää nainen portsarit, kenen naisen piti lentää ulos, joka heitti Johanaa tuopilla päähän. Täällä nää voitteko nyt heittää sen pihalle, kiitos. Haukkuu läskiksi horos. Tästä silmälasipäinen. Sininen huivi. Joo, kyllä, okei. Heittäkää nyt ulos, mä pysyn aikaisemmin. Eli tää nainen, jolla on silmälasit päässä ja muuta, niin hän heitti tuopilla mua päähän, niin voitteko poistaa hänettää? Kiitos. Ihanaa, mä saan champagne-kylvyyn ilmaiseksi, kun naiset heittelee mua champagne alla, mutta eikä ihan noin mene. Tää on erittäin älykästä, että mun tyttöystä Katja ymmärstää, että ravintolan henkilökunta sanoo, että nainen on poistettu ravintolasta, mutta häntä ilmeisesti ei ollut poistettu. Onko nyt poistettu? Onko poistettu? Koska hän oikeesti heitti mua tuopilla. Jos te haluatte hyvän show, niin älkää apinoitko siellä.